Arto Lauri 161 Angel 2. Bonus, laadukkaampi englanninkielinen käännös. Minulta on pyydetty kiinnostaa Yle Radio Rock haastattelussa olleen henkilön haastattelua, koska tilaisuuskuvauksen tuli niin. Angel Skyphone on toiminut Ruotsin kuninkaan USA CIA ja armeijan salaisissa palveluksissa yli vuosikymmenen. Hänellä on vahvat omat mielipiteensä maailman asioista 2015. Jos katsotaan, nyt ollaan Tampereelle menossa. Joo. Tänään on se on 9.9. ja kello on 12.42. Katsotaan tätä harmautta, miltä näyttää tuhka taivas. Joo. Tämä on todella viehättävää, ja miten tämä nyt saadaan, tämä tuhka sitten näin tasaisesti tänne, johtuu siitä, että Suomessa ja joka maassa on sitten omat mikroaaltouuni antenniviidakkonsa, millä saadaan nämä kaikki tehtyä. Että tässä ei voida niinku syyttää jenkkejä tai muitakaan, vaan tämä on ihan Suomen omaa toimintaa. Se on lisensoitua se systeemi. Kyllä. Ja sillä kuumennetaan, kun mikroannolla kuumennetaan tuota tuhkapilveä, sitä voidaan kahdella eri tavalla kuumentaa. Se vanhanaikainen, se alkuperäinen oli se, että ammuttiin ensin, kuumennettiin mikroaalto sen antenniviidakon yläpuolella oleva alue, ja tehtiin kupla ionisfäärin, jonka jälkeen sitten, kun se kuumeni, siellähän oli ilma, se ionisfäärin lämpötila nousi jopa 4000 astetta. Joo. Ja tämän jälkeen sieltä satelliitilla johdettiin, mitä mihin päin sitä haluttiin, niin sieltä pystyttiin lähettämään näitä radiosignaaleita, ja sitä samaa antenniviidakkoa pystytään käyttämään vakoiluun. Sitä voidaan tehdä, tuhota esimerkiksi sukellusvene häirihtämällä sitä, tai se löydetään veren alta. Voidaan tehdä kaiken näköisiä tällaisia. Se on ase, siis se on armeijan kehittämä ase, Teslan rakentama ase. Joo. Ja hän käytti sitä nimityksellä suojakilipi, mitä hän rakensi suojakilipin mallina. Ja siitä se on sitten modifioitu ja viety eteenpäin. Kyllä ne vähän katsotaan. Kyllä ne vähän vierastavat. No, totta kai aluksi. 2 viikkoa varmaan menee sillä lailla. Jaha, jaha. On se aika. Ne rauhoittuu, kun ne tottuu sinne. Kato! Maailma. Vähän peljätä vielä. Kyllä se vähän on. Mutta tällä nykyaikana, mitä tällä tehdään, niin tällä vaan suoraan ajetaan tuohon tuhkapilven alle, kuumenetaan tuota tuhkaa ja sitä kosteutta, mikä siinä on tuossa tuhkassa. Ja sillä saadaan näitä, se aallokko, niin kuin tuolla näkyy, selkeästi esimerkiksi mikroaallon. Mikroaallon voimut. Tätä niin sanottua nimismiehen kiharaa, mitä täällä taivaalla nyt näkyy. Ja se on todella sitä nimismiehen kiharaa, koska poliisit on tätä kans taustalla niin siviili viranomaisina täysin tämän mukana tässä. Joo, ihan täysin. Ja tämä alkoi heti sen jälkeen, kun meidän aurinkokunnan kaksoistähti rupesi olemaan näkyvissä, että sitä rupesi näkymään, niin silloin ruvettiin tähän. Ja se on vähän samanlainen kuin Suomessa tehtiin tämä Alvi, eli sehän oli oikeata nimeltä aikoinansa varainsiirtovero. Ja se piti olla vaan väliaikainen, mutta sitten kun sitä pyöritettiin puoli vuotta, niin sitten se jätettiin. Ja sama on tässä, tämän piti varmaan olla täällä niin kuin hallituksellakin sellainen väliaikainen ratkaisu, mutta sitten kun huomattiin, että tämä planeetta, kun nämä meni ohi ja ydinvoimalla paukkuu, se räjähti ja ne vuotaa niin kuin seulat tänä päivänä. On satoja tuhoutunut reaktoria jo. Kyllä, mä sain kuulla sitä, että 150 reaktoria on loppunut esimerkiksi Yhdysvalloissa paukattanut ilmaa. Ja joo, niitä on mennyt tosi paljon. Ja siellä on sisällissota Yhdysvalloissa siis tällä hetkellä niin sanottujen näiden kansalliskaartin ja sitten tämän niin sanotun tämän toisen ryhmän, mistä sitä nyt puhutaan, niin niiden välillä, jotka asustaa Mehtissä ja Pitkivuorilla. Joo, joo. Kansalaiset ja kansalliskaartin. Joo, kyllä. Se on ihan, siellä on sisällissota ympäri. Ja monet valtiot haluaa erota tästä nykyisestä Yhdysvaltain tästä yhdistyksestä, koska tämä on kannattamatonta sen takia, kun presidentti Obaman se administratiivinen maksu on hirvittävä, hänen sotakoneistonsa maksut on hirvittävät, FEMA-kampit, eli niin sanotut keskitysleirit, mitkä sinne on rakennettu nyt
lopun aikaa varten. Joo. Ja jos vielä nyt lisätään tätä, minkä takia ne jatkaa tätä? Tämä on hyvä, tämä tuhka. Niin kuin ensimmäinen oli, mitä mä sanoin, tätä tehtiin sen takia, että saatiin piiloteltua auringon, meidän aurinkokuntamme kaksoisaurinko. Toinen, miksi tätä tehtiin, on varmaankin se, että kun se aurinko tuli hyvin läheltä meitä, niin täällä koitettiin suojella tällä tuhkalla jollain tavalla sitä sen mustan auringon koronaa, sitä säteilyä, sitä ionisaatiosäteilyä, että se niin itteensä, mikä voi olla hyvinkin mahdollista, että oli hyödyksi. Mutta että siellä vielä jatketaan, kun nyt on menneet jo pois, ehkä tätä täytyy pitää sen vuoksi, koska tällä auringolla jäi pitkät, niin kuin me tiedetään, pyrstötähdellä on pitkä tämmöinen kuntu, joka tulee myöhemmin takana. Ja me tiedetään, että täällä kaksoisauringolla oli tämmöinen kuntu, ja sillähän on myös ollut, niin kuin meidänkin aurinkokunnalla on, tämä niin sanottu tämä vyö, missä on valtavasti kiviä ja sellaista. Kuiperin vyö. Niin, Kuiperin vyö. Ja mä uskon näin, että silläkin on se sama vyö, ja sieltä tulee kohta kiveä myöhemminkin tänne ja tällä poispäin. Koko tämä tilanne, että tätä nyt näin voimakkaasti laitetaan tänne. Atomivoimalat. On atomivoimalat, joo. Koska niitä halutaan pitää tätä plutonitaloutta pystyssä. Joo. Ja niin kuin Valrussikin, niin oman rahoituslaitoksensa kautta, niin hänhän on ihan täysin Venäjän oligarki, joka on se suoraan sieltä. Bulvaani suorasta. Eli kyllä, ja koko... Et sä saa tehdä sitä lopeta. Suomi tekee sen, Ruotsi tekee sen. Joo. Norja ei tee sitä, koska se on NATO, se vie sen tuonne Amerikkaan. Siellä on pari koelaitosta, mistä joo, ne viedään ne pienet joo määrät. Ja sitten sieltä käytetään myös lääketieteellisiä tutkintaa. Joo. Mutta Saksa käyttää, kaikki menee Venäjälle. Ranskalta menee kaikki Venäjälle, Hollanti, Belgia menee kaikki joo Venäjälle. Joo. Ja sitten on Sveitsi ja Italia on. Italia oli taas amerikkalaista. Eli sitten taas niin puhutaan Espanjasta. Niin Espanjassa oli, mutta siitä mä en tiedä tarkkaan, mutta se oli myös venäläistä. Siellä oli vissiin 8 laitosta Espanjassa. Joo, mutta siinä tapahtui jotain. Se varmaan amerikkalaiset pisti niin kovaa hanttiin, katsoko, jenkit halusi itselleen sen ne kaikki. Siellä oli ETA kanssa, siellä oli ihmiset venäläiset organisoidut. ETAhan räjäytteli niitä. Ryösti niitä pomoja ja tehtiin kaikennäköisiä tämmöisiä kiristyksiä ja siellä oli tämmöinen kuvio taustalla. Kyllä, ja sitten varmaan Italian mafia teki sitä kanssa. Italian mafia teki kyllä, kanssa. Kyllä, mafiahan sai äkkiä solutettua itsellensä sen tiedon sieltä, että joo, eihän tämä mitään sähköä tuota, vaan täällähän on ihan puhtaasti, plutoniumin tuotanto, kyllä, ja sehän on mieluista, siitä lähti isot rahat. Joo. Ja tällä nyt mennään tällä hetkellä, ja katsotaan nyt, minä itse henkilökohtaisesti ajattelen tällä, että Olkiluoto 1 on posahtanut nyt keväällä, ja siitä ei puhuta mitään, se pidetään salassa, koska me tiedetään se, että sinne ladattiin viime vuonna boksia. Joo. Ja kun se aukasti, se pönttön ei saanut millään sitä, se höyryn tuotantohan oli kolmin tai nelinkinkertainen, taisi olla niitä vetvelvithän ei riittänyt ei pitämään, joo, niin ne päästi sen suoraan vaan ilmaan. Ihan niin kuin Japanissakin. Kyllä, mutta mä epäilen sellaista asiaa, että siellä myös on tapahtunut joku onnettomuus, koska se määrä, mitä sieltä tuli, niin se on
paljon suurempi. Se on paljon paljon suurempi, siis se radioaktiivinen määrä. Ja nyt kun katsotaan luontoa, niin luonto on reagoinut siihen hirvittävällä tavalla siten, että täällä on valtaisa määrä erilaisia kasveja. Aikaisemmin oli vain kukkia, mitä löydettiin sieltä, jotka oli täysin radioaktiivisesti niin mutatoituneet. Joo. Nyt löytynyt puskia ja puita. Joo, se on ihan uusi. Kyllä, ja tämä on oikein hirvittävä katto. Ja se, siis Porin meijeri oli ongelmissa jälleen kerran, ja sitten oli tämä, että Sodankylästä Kotkaan asti ilmoitettiin, että kopoltti ja kaikennäköisiä tämmöisiä. Se oli tämän kevään ilmiö just nimenomaan, ja TV:ltä kaikki tuli. Kyllä, ja rauta muuttuu kopoltiksi kovassa radioaktiivisessa säteilyssä. Ihan suoraan. Sitä mä rupesin miettimään, että se täytyy olla näin, että se pönttö on osahtanut siellä. Se on luultavasti haljennut, koska eihän silloin annettu kuin 25 vuotta. Joo, ei enempää. Ja se piti pistää kiinni ja nyt se on vedetty, niin onko se 40 vuotta väärin? Yli 40 jo rupeaa menemään. Niin kato, se on niin vanha ruostunut paska ja se on täysin radioaktiivisesti. Radioaktiivinen ionisaatio, niin sehän on tehnyt sen täyteen tuosta pientä reikää. Se on ihan täysin harsu. Joo, se on ihan täynnä, mikä se on, plasmonireikiä. Joo. Niin, kyllä. Se on se norjalainen määrittelmä plasmonireikiä. Tällä on vaikka aurinko on aamulla, kun se on tuossa ollut se aurinko. Joo. Niin se on kerennyt ladata melkein täyteen. Jaha, joo joo. Niin joo, tämä, sulla on, missä sulla on akut tässä lähistöllä? Tuolla takana. Joo joo. Autotallin sisällä, niin ne on akkutelineet. Ja sinne tulee mulle yhteensä niin 10 kappaletta 200 ampeerin akkua, 10 kappaletta, että se on 2000 ampeeria tuolla. Ja mä ollaan ollut 2001 lähtien, on ollut pelkästään aurinkokennon. Mä potkasin Fortumin pois, kun rupesivat ryppyilemään semmoista asiasta. Mulla oli sisään maksettua virtaa, tai siis oli ylimääräistä 2 vuodelta. Ja sitten uhkasivat pistää ulosottoon yhden laskun sen takia, eivätkä hyväksyneet vähentää pois sieltä, mitä siellä oli. Aivan. Ja sitten ne pani sen ulosottoon, niin saman tien mä lähdin paimioon ja sanoin irti. Jaha. Ja se oli nolo heille, kun se pomo sitten tuli siihen ja sanoi, että ei olisi tällään saanut tapahtua. Joo, kun ei, se ei. Akka oli niin samperin kova. Mutta pistikö ne kesällä vai talvella poikse? Keväällä mä laitoitin poikki. Niin mä ajattelin, että ne ei vissiin talvessa edes pistä. Joo, eikö, se oli keväällä. No mulla on nyt tällaisia akkuja, niin on 2 uutta. Onko se 4 kilowattia aihe tuo yksi kenno? Onko 250 vai mitä ne? Se on 100 wattia aina yksi tämä kenno. Ja sitten se on sit se on ampereissa. Mitä se antakaa? Se on 18 volttia on sen teho. Ja kun se pakotetaan nakkuun, niin se menee 12 volttiin. Se nostaa sillä vähän ylöspäin sitä. Eli siihen antaa semmoisen 4,85 ampeeria. Tai antaa enemmänkin. Joo. Se on väärin. Antoteho on, täysantoteho on näillä 17 ampeeria. Niin, aina kappa. Kolmella. Ja niin, mulla on niinku kolme, mulla on 2 siellä säätäjää, 2 säätäjällä ja mulla on niinku mulla on yhdistetty 300 wattia niin aina yhteen. Joo. Ja se säätäjä, mikä mulla on, 2 säätäjää, niin ne antaa yli 30 ampeeria tällä hetkellä. Että niin se riittää ihan hyvin. Niin. Eli se aurinko, kun nousee tuolta nyt, niin se kerkee, se on jo ladannut ne melkein täyteen sitten. Joo, mutta mulla on täällä, terve, säkin tulis. Kiva. Tämä on vähän omapäinen tapaus. Tässä on Arto. Mä meinaan, että se pitäisi, jos meinaavat nyt tuommoista laitosta pitää, niin ainakin se minimi, mitä niitä pitäisi tehdä, on siellä ottaa se pönttö pois ja pistää uusi. Joo. Koska se on vaan ainoastaan jo siinä mielessä, että kyllähän toi meren paskaaminen ja pohjavesien paskaaminen ja ilmakehän paskaaminen, eikä se riittäisi. Mutta sanotaan, että jos ne aikoo nytten jotain tehdä, niin hankisivat uuden pytyn sinne ja jatkaisivat sillä sitä plutonitaloutta. Mutta kun se tiedetään, että maailmassa kaikki ne ydinvoimalat, joka pyöritetään meneen, niin tehdään valtion kanssa sopimus ennen kuin ne pannaan päälle. Niin kuin nyt on tehty noille pohjoisessa tälle Fennovoimankin laatikoille, että niin kauan kun ne menee hyvin, niin silloin vastaa osakkeenomistajat. Eli se on Wahlroosin rahoituslaitokset vastaa siitä. Ja sen jälkeen, jos se räjähtää, niin silloin he eivät ole vastuussa, vaan kansa joutuu maksamaan siivouksen.
Joo. Niin totta kai Wahlroos ajaa veneen niin kauan ne räjähtää. Just aina. Se tulee halvemmaksi hänelle, joo, kun ruvetaan maksamaan ydinvoimalaa ja siivota jälkiä ja maksamaan korvauksia siitä, joo, kansalle. Tähän on itsestään selvä asia, että ne täytyy räjäyttää. Joo, se on, niinku, se on kannan. Koska Saksassa on nyt purettu esimerkiksi yhtä ydinvoimalaa. Sanottiin 30 vuotta purettu ja siihen on pistetty jo 5 miljardia rahaa täysin tuottamattomahan laitoksen. Ei tämmöisiä rahoja ole TV-olla pistää moneen myllyyn, ei Loviisalle, ei kenellekään. Ei. Eihän TVU maksaa edes kunnolla työntekijöille, edes noita, eläkerahoja, ei mitään. Ei. Siis, no katsotaan mitä TVO tai sitten Areva tai, joo, joku muukaan näistä on, mitkä oli. Mä itse olen rekkaa ajanut, mä oon kuljettanut hyvin paljon, niin justiinsa tätä jelopaskaa, niin vetänyt tuolta Göteborgin satamasta, niin käynyt hakemassa PO-transportin autoja, mitä sieltä tuli Australiasta, näitä tynnyreitä. Just, niin, joo. Niin, jalousake. Joo, ja sitä vei sitten näille savatehtaille, missä niitä puristetaan niitä pelletinpaskoja siellä. Jos me ruvetaan miettimään sitäkin, niin mitä mä siitä sain, kun mä ajelin näille kaikille Jumbo-Jär-transportille tai Vegatransille tai veljeksen Kanttikoskelle. Toinen niistä veljeksistä on pankkiiri Helsingissä ja toinen on täys huijari, rekkahuijari, ei maksa palkkoja. Ajatti kuskeilla niin ainoastaan kilometreillä ja, joo, siihen jäi, mitään palkkaa ei saa. Kaikista kusetti. Ainoa rehellinen ja reilu tällä hetkellä rekkafirma, missä mä oon ollut töissä, niin ainoa oli Vampulasta Osike. Ja siihen voidaan sanoa, että niin kuin uudesta kaupungistakin niin oli tämä Hannu Hannuksen homma täysin perseestä, jätkä jätti maksamatta tilit. Joo. Samoin oli tuolta, se on hyvä, kun nämä tietää itsekin sitten, mitä ne touhuaa siis. Eurooppa-kuskana ajoin semptiä siellä, niin se oli kurjaa, kun ei saanut rahoja. Joo. Eikä pystynyt kotikaan tulemaan, kun paino päälle kumminkin se vastuu siinä, että täytyy niitä roinaa viedä edes takaisin. Niin. Kyllä. Mutta ei aina koskaan riittää. Ei ollenkaan. Fotki kato heti ja on ihan semmoinen vaikea olla. Ei. Ja syö tuota aivan karkeita heinää. Ne on niinku niille kelpaa kaikki. Se vähän semmoista oli, että teki mieli pistää välillä rekka jonnekin mehtää ja jättää se siihen, heittää avaimet jorpakkoon ja sen jälkeen sanoo homma rekkas vittu, mistä tykkää. Et kyllä se semmosia tyyppejä on ne, niin että ei sitä. Mä meinaan tällä, kun mäkin nyt tässä istun, niin miettikää sitä, että tässä täytyy pölytellä 10 tuntia menemään. Joo. Ja sitten tässä takana rekassa niin on 60x60x2 metriä pieni laatikko. Joo. Mieluummin sitä menee istumaan vaikka saakeli, niin sumppuun, poliisin sumppuun. Se on paljon suurempi huoneisto siellä, siinä voi, joo, jo asuakin. Mutta että siinä mäkin olen 32 vuotta tuossa laatikossa ollut, niin että tavallinen makuuhuone rupeaa tuntuu salongilta. Se, täytyy miettiä semmoista asiaa, että ei se mitään häviä ole. Ja sitten ei saada enää ADR, kuka senkin kieltää poliisin tieten tai mitkä siellä on taustalla. Joo. Ja siellähän on sitten varmasti lääkärin taustaa, että veren kuva on huono, koska on radioaktiivisten, joo, aineiden kanssa joutunut pelaamaan. Vienyt sampoja eri paikkoihin. Mulle ilmasti jo tää 20 vuotta sitten Saksassa, että yksikään ydinvoimala ei tuota vatipattia, vaan kaikki ovat ainoastaan plutonin tuotantolaitoksia, millä pyöritetään tätä köyhiä maita. Ja sen takia Suomi nyt on niin köyhä, koska Wahlroos joutuu jättää laiva, no, Suome. Ja nyt kun ruvetaan sitten tutkimaan tätä asiaa paremmin, niin sen takia tämä nykyhallitus, kun tämä on vetänyt itsensä ihan sippiin. No. Koronkiskon alla koitti tienata rahaa sillä, että lainailee heikoille valtioille rahaa ja meinasi, että koronkiskunnalla he tienaavat ja Reikkalo sanoi, että ei. No. Niin siellä meni pojilta pohjalta, niin se on aika jännä homma siinä, että siinäpä he sitten miettivät, että mistä se saisi vaikka nyt sitä ynää. Niin se on ainoa nyt tämä niin sanottu ihmiskuntaa vastaan menevä plutonitalous. No. Ollaan niin joka paikassa
tällaisissa yhdistyksissä Suomikin mukana, ihmisoikeuksia puolustellaan ja kaikkea. Mutta jumalauta, plutonilla tehdään massatukoon varten omat tehtaat täällä ja joka maa. Eli tää on niin kaksinaamasta touhua, että ei ole mitään järkeä koko touhua. Joo, ja tuohan oli tuo 2008 eteenpäin, kun se muuttui sitten tuolla kaivospuolellakin energianegatiiviseksi tämä atomivoima. Tässähän on kituteltu jo siitä lähtien superlamaan kourissa. Et se on mielenkiintoista, että superlama alkoi 2008, kun uraanin kaivaminenkin alkoi muuttumaan energianegatiiviseksi. Eli nyt täytyy kaikki öljyt polttaa siellä uraanikaivuksissa ja isotoppialustamossa. Ja siellä on ihan suora niin kuin tämmöinen. Kyllä. Mä mietin semmoista asiaa nyt tässä sitten vielä tarkempaan, että ihmisten murhaamisella, aseteollisuudella, laittomalla massamurhausaseteollisuudella, kuten ydinpommi, niin vaikkei Suomella itsellä ole ydinpommia, vaikka mistä sen tietää, totta kai niillä on luultavasti niillä onkin säkylän varastoissa, joka ei, puolella on muutama pommi aina varalta. Mutta kato, että tällaisilla pyöritetään koko kansantaloutta, vaan sen takia, että yksi äijä pyörittää tätä. Siis todellisuudessaan meillä on Venäjän hallitus, joka pyörittää Suomea. Ja meillä on tällä hetkellä Venäjän nukkihallitus, joka istuu Helsingissä. Ja oligarki on sitten itse Wahlroos, joka kehuu olevansa superkapitalisti. Mutta jos me ajatellaan tätä hommaa, Venäjähän on kapitalistinen valtio aina ollut. Ja kaikki kommunistinen valtiot, nehän on siis nimi kommunismi hämää siinä mielessä, nehän on superkapitalistisia valtioita, koska siellä todella on vain harva miljardääri, joka pyörittää koko sitä ja kansaa köyhytetään ja pidetään ilmastyössä. Ja se huomaa nyt tänä päivänä esimerkiksi Köytyön kunnassa, siellä on jos minkäkin näköistä verstastoimintaa, lapatossua tehdään kaiken näköistä saatana puolellaan kirveenvartta. Kansalle ei makseta hevon paskaa ja työtä ei järjestetä, vaikka kunnallislaki on kirjoitettu jo 1800-luvun puolelta Suomessakin, se oli sama Ruotsin kanssa. Ja siellä lukee hyvin selkeästi, kunnan täytyy tarjota ihmisille työpaikan. Eli jos ei muuta keksitä, niin kuntien pitäisi mennä ja rekisteröidä yrityksiä, pistää sinne kuntaan kunnollisia yritysjohtajia, joka pystyy ostamaan ja myymään tarvikkeet, ostaa halvalla tuotteet sinne yrityksiin, on ne sitten tehtaita, on ne mitä ne on, ja toinen, joka rupeaa myymään sitä. Ja pyörittää sitä sillä omalla kapitalismillään. Mutta kun täällä on nyt laitettukin se sillä, että kunnalta otetaan pois se vastuu, ja se jätetään tollasille saatanan porvariperseille, niin kuin toi Wahlroosin persekki. Että yksi mies pyörittää koko Suomeen mukamassa. Ja sitten mä kuulin tässä nyt keväällä, kun se oli uutisissa, sehän sanoi, kyllä Suomessa täytyy muutama rikas olla, jotta tätä voidaan pyörittää. Oi! Ja siis, oi vittu,